Varpunen pienoinen, syönyt kesäeinen. Aku, oot sä ihan varma, että tuo on varpunen? Minusta se ei oikein näytä, mutta se on kuitenkin syönyt ne viimeiset eväät, niin miten se on, tarjottaisiko sille ihan... Kelpaisiko sille? Hei! Ei se halua. Otatko sinä? Hän otti. Ai ai, ja taisi olla aika hyvää.